Kyllä se tällaisen kansallismytologisen ja kansallisromanttisen tai kansallisromanttisissa tunnelmissa hyvin pitkälti liikutaan ja että mikä on sitä, sanotaan vaikka näin, että moottorikelkalla ajeli. En mä tietenkään ole saanut ajaa sillä, kun 15 vuotta on mopolle kerran. Sitten ajan vahingossa isä on mistä mä poron päälle. Vittu, se kuoli. Sitten isä oli mulle tosi vihainen. Sanoi, että ei perkele, että tällä lailla sinä et tuu juhlimaan tässä hommassa, että tapaat omias. Se toistui sitten myöhemmin kyllä uudestaan, parikymmentä vuotta. Pitäisikö mun olla huppu päässä vai ei? Onko se dorkan näköistä tässä huppu päässä? Huppu päässä. Häh? Joo. Siis, hei, mulla on kysymys sulle. Joo. Missä sä tykkäät nekromantiasta? Meillä on nämä käytännön säännöt, että kavereita ei tumpata röökillä naamaan. Tunnis pyyttä kohta. Niin. This perversion fucking rape the fucking version Mary. Fucking! Vito rape, faith to fucking version Mary. Vittu, mä vihaan Jeesusta oikeesti. Se on käytännön juttu, että ei tumpata vittu röökiä naamaan. Oltu vähän gravy. Mitä sä muuten itse tykkäät gravystä? Sanotaan, että... Mun mielestä black metal on myös kasvanut tässä koko ajan samalla, että se on toisaalta, vaikka monet sanoo, että sen kultakaudet on jo takana, niin mun mielestä se on tällä hetkellä niin kuin monella tapaa vakavampaa ja parempaa kuin ikinä ennen. Paskan marjat. Se menee koko ajan vaan vittu alaspäin. No. Just sen takia sitten tulee vittu massamusiikkia. Ja just tämän takia me ei suoteta enää samassa bändissä. Niin. Rankempaa. Ja rankempaan koko ajan mennään vain. Siinä on niinku semmonen niinku... Se on ihan vittu tosi. Yksinkertainen asia! Ei! Näin! Ei! Tehdä! Noniin, haluutko nyt, tappelun? Nyt rauhoitutaan. Haluutko olen... tappelun? Noniin. En! Sori, kun mä oon vähän ottanut kalia, mutta eikä se. Se on vaan bonusta. Joo. Onks teillä mitään muuta kommentoitavaa aina asioihin? Viimeiset sun... Onko se noita pireitä? Me tuhotaan vitu Jeesus Kristus uudelleen, eikö näin? Joo. Pätkii ihan vitusti. Joo. Päässä. Hei, mulla on kysymys sulle. Joo. Tykät sä saatana noista enkeleistä? Enkeleistä? Nyt tervetuloa kylään, vittu. En muuta keitä kahvea. Ei, mulla tästä muuta. Morjes.